Jumalan armoa ja rauhaa ja terveisiä sieltä Tampereen puolesta. Oli ilo tulla tänne. Kun katselin teidän ohjelmaannekin, niin huomasin, että ihana seurakunta on rukoileva seurakunta. Ja tosiaan viime keväänä siellä Vilppulan evankelistakodilla tutustuin Annukkaan ja Tommiin ja iloitsin sydämessäni. Jotenkin on valtava ilo, että löytyy koko sydämisiä Jumalan palvelijoita. He ovat lahja seurakunnalle. Uskon, että te kiitätte heistä Jumalaa. On hienoa, suuri etuoikeus olla uskossa tänä päivänä ja palvella Herraa Jeesusta, elävää Jeesusta. Tosiaan Jumalan sanasta lähdetään liikkeelle. Sain lähtökohdaksi sanan täältä profeetta Jesajan luvusta 43, jakeista 18 ja 19. Jumala sanoo näin: älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle. Ettekö sitä huomaa? Mehän ihmiset ollaan sellaisia, että kyllä me mielellään muistellaan niitä hyviä juttuja, mitä joskus menneisyydessä on ollut. Ja joskus meidän muistimme on aika valikoiva, että me emme muistakaan niitä huonoja asioita, että se hyvä vaan tuntuu. Muistatteko, kun israelilaiset siellä sitten erämaassa kulkivat, niin aina tota mannaa, että Egyptissä sentään oli lihaa, mutta eivät muistaneet, miten kauhea orjuus siellä Egyptissä oli. Vaan muistui yksi asia mieleen. Sitten voi olla jonkun kohdalla niin, että menneisyyden ikävät asiat, synnit vielä tänä päivänä painavat. On syyllisyyttä, josta ei tahdo päästä millään vapaaksi. Mutta evankeliumin ilosanoma tänäänkin on se, että Jeesus Kristus otti päällensä kaikkien meidän kaikki synnit. Hän sovitti meidät Jumalan kanssa. Hän maksoi täyden hinnan niin, että kenenkään ei tarvitse enää elää synnin orjuudessa ja syyllisyydessä, vaan Jeesus on kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovien. Ja Jumalan sana lupaa, että kuka ikinä uskoo Jeesukseen, hän saa kaikki synnit anteeksi hänen nimessään ja veressään. Eli kaikki sinun menneet syntisi, kun olet tullut Jeesuksen omaksi. Ne on pyyhitty pois, Jumala ei enää niitä muistele, niin älä sinäkään ala kaivella niitä ja anna syyttäjän vihollisen pommittaa ja syyttää sinua jatkuvasti. Se vie kaiken ilon ja kaiken voiman sinun hengellisestä elämästäsi ja Jumala ei halua, että sinä eläisit tällaisessa orjuudessa. Jumala sanoi, että minä teen uutta, nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Ihminen voi olla niin takertunut menneisyyden pettymyksiin ja menetyksiin, että hän ei edes huomaa, että Jumala onkin tekemässä jotain uutta, saati sitten, että olisi ottamassa sitä vastaan. Tänä päivänä on monia menneisyyden vankeja. Menneisyyden vankilassa eletään. Elämässä ei ole iloa eikä vapautta. Kaikki se vanha, se painaa, se varjostaa, se kuormittaa. Ja jonkun kohdalla voi olla niin, että elämä on aivan kuin pysähtynyt paikalleen. Ei ole osattu purkaa sitä pettymystä, sitä menetystä, sitä surua. Ja mitä siitä seuraa? Kivettynyt sydän. Ei koeta mitään, ei tunneta mitään. Kävin kyllä kokouksessa, mutta mikään ei koskettanut. Näin voi olla. Ja se ei ole Jumalan tahto. Saati sitten, että eletään menneisyyden
anteeksiantamattomuudessa ja katkeruudessa. Ne ovat sellaisia lukkoja ja esteitä, että ihminen ei pääse vapauteen. Hän ei pääse ottamaan vastaan sitä, mitä Jumala haluaisi antaa. Mutta tänä päivänä julistan, kaikki nämä lukot voivat avautua. Jeesuksen nimessä ja veressä sinulla on toivoa, sinulla on uusi voima ja tulevaisuus tulossa ja tänään. Jeesus Kristus, Pyhän Henkensä kautta, tahtoo erikoisesti sinua kohdata tässä tilaisuudessa. Kun me ajattelemme Jeesuksen kaikkia vaiheita, kuinka hän opetuslasten kanssa oli ollut, kuinka paljon hän puhui siitä Jumalan suunnitelmasta. Hän puhui edessä olevasta kärsimyksestä, hän puhui Jumalan valtakunnasta, hän puhui kaikkea sitä, mutta sitten kun se kaikki tapahtui, niin tuntui, että opetuslapset olivat aivan ymmällään, että mitä tämä on, eihän tässä näin pitänyt käydä. Ja me löydämme täällä, Luukas kertoo evankeliuminsa viimeisessä luvussa, kuinka kaksi heistä kulki sinä päivänä Emmaus-nimiseen kylään, joka on 60 vakomittan päässä Jerusalemista, ja he puhelivat keskenään kaikesta tästä, mikä oli tapahtunut. Ja heidän keskustellessaan ja tutkistellessaan tapahtui, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kansansa, mutta heidän silmänsä olivat pimitetyt niin, etteivät he tunteneet häntä. Jeesus oli siinä, mutta opetuslapset olivat niin siinä, mitä oli tapahtunut, siinä surussa, siinä murheessa, siinä pettymyksessä, että he eivät todellakaan voineet käsittää, että Jeesus on noussut kuolleista ja nyt alkaa aivan uusi aikakausi, nyt lupaus Pyhästä Hengestä kohta toteutuu. Mutta kiitos Jumalalle, siinä Jeesus kulkee kärsivällisesti, alkaa kirjoituksia avata ja loppujen lopuksi ilmaisee itsensä murtamalla leipää. Ja he tajuavat, se on ihme tapahtunut. Jeesus on noussut kuolleista, hänhän elää. Ja se oli valtavaa. Mutta joskus meidänkin elämässä voi olla niin, että me voimme olla aivan kuin sokeita sille uudelle, mitä Jumala on juuri nyt tekemässä. Tai sitten me ollaan niin tyytyväisiä, nämä vanhat rutiinit on hyviä, nämä on niin turvallisia, en minä haluakaan mitään uutta. Tämä riittää, kun minä käyn kokouksissa ja vähän rukkoilen, niin kyllä se Herra taivaaseen minut vie. Niin, meillä voi olla monenlaisia asenteita, mutta jos meillä ei ole sitä valmiutta, ja halua ottaa vastaan uutta, niin sitten me saamme niissä rutiineissa vain olla. Valinta on meidän. Jumala ei tee kenenkään kohdalla mitään väkisin. Saat istua maailman tappiin siinä, jos haluat. Mutta jos sinä haluat olla vastaan ottavainen ja avata sydämesi, janota Jumalaa, aivan varmasti hän tulee ilmestymään sinulle. Niin tapahtuu tänäkin päivänä. Olen nähnyt sen satoja kertoja, kuinka ihmiset ovat tulleet janoisina, kaipaavina. Niin siellä vammalassakin, kun tilaisuuden lopussa sitten kysyin, että siinä oli tällä puolella istuneet ihmiset ja tämä puoli oli sitten tyhjä. Ja kysyin, että kuka teistä nyt sitten haluaa täyttyä. Olin opettanut tästä, Pekan kanssa oli tästä Pyhästä Hengestä ja kasteesta opetettu. Niin kuka teistä nyt oikein todella haluaa täyttyä tällä Pyhällä Hengellä, niin tulkaa sitten tälle puolelle. Ajattelin, että siinä muutama tulee, tiedätkö, koko porukka tuli tälle puolelle. Kymmeniä ihmisiä, valtava jano. Ja kun Jumala täytti, he uusin kielin ylistivät. Ja Pekan kanssa me pantiin, että rukoile sinä nyt tuon puolesta. Ja niin ne alkoi heti rukoilla toistensa puolesta ja siunata toisiaan. Ja se oli ihanaa. Tätä Jeesus tekee. Siellä missä on janoa, siellä hän ilmestyy. Ja se on se ilosanoma, että aivan uusi aikakausi alkoi, kun Jeesus oli täydellisen työn ristillä tehnyt, noussut ylös, hän lähetti
Pyhän henkensä, jonka hän oli luvannut. Ja se on tuttuakin meille monille varmasti, kun siellä nuo odottavat opetuslapset ovat. He odottavat rukoillen. Jeesus oli sanonut, että älkää lähtekö ennen kuin Pyhä Henki tulee. Silloin te saatte voiman olla minun todistajani. Ja siellä kerrotaan korintolaiskirjassa, ajatelkaa, yli 500 henkilölle Jeesus ilmestyi ylösnoustuaan. Mutta missä ne kaikki muut olivat, kun vain 120 oli paikalla, kun Pyhä Henki vuodatettiin. Paljosta jäivät paitsi. 120 oli. Ja tästä on niin hieno lukea, kun sanotaan, että he olivat kaikki yhdessä koolla helluntaipäivänä. Tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää, ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki Pyhällä Hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä Henki heille puhuttavaksi antoi. Ei yksikään jäänyt osattomaksi. Kaikki täyttyivät. Ja se oli se helluntain ihme. Siellä oli eri kansallisuuksia. Eivät ne olleet mitään yliluonnollisia kieliä. Ne olivat ymmärrettäviä kieliä. Eri kansallisuudet kuulivat, mitä he kuulivat. Heidän puhuvan omalla kielellään Jumalan suuria tekoja. Mutta se oli yliluonnollista, että he eivät olleet näitä kieliä opiskelleet, eivätkä inhimillisesti niitä osanneet. Eli tämä Pyhän Hengen vuodatus, kielillä puhuminen, se oli merkkinä niille, jotka eivät usko. Ja näin voi olla tänäkin päivänä. Kuulin ja luin yhdestä Etelä-Amerikan seurakunnan tapahtumasta, jossa ovet oli auki, siellä seurakunta kokoontui, siellä ylistettiin Herraa, palvottiin häntä. Ja sitten sinne yksi, kaksi, siitä ohi kulki sellainen intiaani, nuori mies. Hän ei ollut koskaan käynyt tällaisessa tilaisuuksessa. Uteliaisuus heräsi, että menenpä katsomaan, mitä tuolla on. Ja hän meni ja hiljaa istui sinne takapenkkiin. Ja sitten yksi, kaksi, siinä kesken kokouksen, sellainen vanhempi nainen nousee ylös, alkaa voimakkaasti puhua kielillä. No, kaikki odottivat, että siihen tulee selitys. Raamattu nimittäin puhuu kielillä puhumisesta henkilökohtaisena rakentamisena omaan rukouselämään, mutta myös profetaalisuuteen verrattuna, että siihen tulee selitys. No, mitään ei tullut. Tämä istui, tämä nainen sitten paikalle, hän oli noussut ylös, kokous jatkui. Ja kun se loppui, tämä nuori mies tulee tuon vanhan naisen tykö ja alkaa kovasti puhua jotain. Tämä pyörittelee päätä, ei ymmärrä mitään. No, sitten ruvetaan katsomaan, että onko jossain joku tulkki, joka ymmärtää tätä kieltä. Sieltä löytyy tulkki, ja tiedättekö mitä? Tämä mies sanoo, miten tämä on mahdollista. Minä tulin tänne, ja tämä nainen tässä sanoo, että hän ei osaa minun kieltäni, mutta minun kielelläni hän puhuu minun elämästäni. Kaikki asiat rukoilee jotain Jumalaa ja kutsuu minua sillä lempinimellä, jota edesmennyt äitini käytti. Miten hän voi tämän tietää? Ja mies murtui ja uskoi, että elävä Jumala on totta, ja otti vastaan pelastuksen. Tätä tekee elävä Jumalan läsnäolo meidän keskellämme. Kun Pietari sitten on täyttynyt Jumalan hengellä, hän ymmärtää, että tämä on sitä, mitä Joel, profeetta, jo ennusti, että Jumala vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Ja hän siellä Jeesusta Kristusta julistaa, että hän on elävä, ylösnoussut Jumalan poika, ja me olemme näitä todistajia. Sitten hän sanoo, että tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu, ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Pyhän Hengen lahja, se on todella lahja, ja se on tarkoitettu kaikille Jeesukseen uskoville. Ja niin siellä ihmiset ottavat sanan vastaan, syntyy ensimmäinen seurakunta. Ja aivan pian tuo seurakunta saa kokea vainoa, mutta
se oli Pyhällä Hengellä täytetty seurakunta. Ja tiedätkö, seurakunta, joka on täytetty Jumalan Hengellä ja elää jatkuvasti tässä Pyhän Hengen täyteydessä, se on voittamaton seurakunta. Mikään ei voita sitä seurakuntaa. Me tiedämme maissa, joissa eläviä uskovia vainotaan, kuinka monet ovat joutuneet lähtemään maan, niin sanotusti maan alle, mutta Jumalan tuli palaa. He eivät luovu uskostaan, he palvelevat elävää Jeesusta. Ja kun me luemme apostolien tekoja, niin muun muassa siellä se vaino aiheutti sen, että uskovat hajaantuivat, mutta he eivät lakanneet todistamasta, että Jeesus Kristus on pelastaja ja Herra. Siellä Filippus Samariassa, kun hän saarnaa Kristusta, tulee herätys ja heti siellä Pietari ja Johannes kutsutaan paikalle, että nämä uskoon tulleet välittömästi saavat täyttyä Jumalan hengellä ja voimalla, koska he ymmärsivät, että se on ehdoton edellytys, että Jumalan voima saa täyttää uskoon tulleet, että päästään eteenpäin uskossa ja voidaan olla Kristuksen todistajia. Todella uusi aikakausi alkoi helluntaina. Me saamme elää nyt tätä Pyhän Hengen aikakautta. Kun me Vanhaa testamenttia luemme, niin me näemme, kuinka ajoittain Jumalan henki vuodatettiin joidenkin ylle. Mutta se oli vain harvojen kokemus ja määrätyissä tilanteissa. Mutta nyt jokainen Jeesukseen uskova voi täyttyä Pyhällä Hengellä ja Jumalan voimalla. Eikä se ole tarkoitettu vain kerta kokemukseksi, vaan Paavali, joka itsekin sai täyttyä Jumalan hengellä, hän sanoo täällä Efesolaiskirje 5, jakeesta 18 eteenpäin, älkääkä juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykää hengellä, puhuen keskenänne psalmeilla ja kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten ja laulaen sydämessäni Herralle, kiittäen aina Jumalaa ja Isää kaikesta meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tämä täyttykää hengellä on alkukielen mukaan verbimuoto, joka ilmaisee jatkuvaa tekemistä. Ja lisäksi se on passiivimuodossa, eli suomeksi sanottuna, antakaa jatkuvasti Pyhän Hengen täyttää teitä. Jatkakaa Pyhällä Hengellä täyttymistä. Eli Jumalan tahto on, että jokainen voi joka päivä täyttyä tuoreesti Jumalan Hengen voimalla ja elää tässä Hengen täyteydessä. Kun ihminen uskoo evankeliumin ja ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen, mitä tapahtuu? Jumalan henki tulee tänne ihmisen henkeen. Ihminenhän on Jumalan luomana, aivan kuin kolmitasoinen. Meissä on henki, sielu ja fyysinen olemus. Sielumaailmassa meillä on ajatusmaailma, tunteet ja tahto, mutta henki on se syvin olemus meissä. Ja niin kauan kuin ihminen elää erossa Jumalasta, hän on niin sanotusti hengellisen kuoleman tilassa, hän on hengellisesti kuollut. Mutta kun hän kuulee evankeliumin, haluaa uskoa Jeesukseen, tapahtuu ihme, ihmisen henkeen tulee Pyhä Henki todistamaan, että nyt olen Jumalan lapsi. Paavali kirjoittaa, ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Eli Pyhä Henki on tullut jo jokaiseen Jeesukseen uskovaan. Mutta mitä se Pyhällä Hengellä täyttyminen sitten on? Se on niin yksinkertaista, että me annamme meissä olevan Pyhän Hengen lähteä täyttämään meitä. Se ei tapahdu, ellei me tahdo sitä. Meidän tulee päivittäin antaa Pyhän Hengen täyttää. Se on niin yksinkertaista, niin kuin tiedät, tuolla vesihän on siellä hanassa, mutta kun hana on kiinni, ei mikään virtaa, mutta se on siellä. Mutta avaappas hana, niin johan tulee vettä. Jeesushan sanoi siellä lihansa päivinä, hän sanoi näin, että jos joku janoaa, niin tulkoon minun tyköni ja juokoon.
joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat. Mutta sen hän sanoi hengestä, joka niiden piti saaman, jotka uskovat häneen, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesus ei ollut vielä kirkastettu. Pyhä henki virtaa. Hän täyttää, eikä vain niin, että hän täyttää meitä, vaan hän täyttää niin ylitse vuotavasti, että meillä on annettavaa toisille. Ja tiedätkö, tämä pyhän hengen täyteys on myös portti kaikkiin muihin armolahjoihin. Ja Jumalalla on paljon annettavaa. Kuvittelepa, että arkkitehti on tehnyt hienot piirustukset rakennuksesta, ja sitten sitä pitäisi alkaa rakentaa, mutta on rakentajia, joille ei ole yhtään työkaluja. Eihän sitä mitään tule. Ellei seurakunnassa ole pyhän hengen voitelua ja armolahjoja, ei voida rakentaa Jumalan valtakuntaa. Jumalan valtakuntaa ei koskaan rakenneta miehen eikä naisen voimalla, eikä omalla yrityksellä, järjellä, viisaudella. Se on hengellinen rakennus. Se on hengellinen valtakunta, joka tulee ensin meihin ja se laajenee. Jumalan tahto on, että hänen valtakuntansa evankeliumi menee eteenpäin. Mutta miten se menee, jos me emme ole täynnä pyhää henkeä ja istumme vaan emmekä mitään touhua. Joo, mutta touhuakin voi olla paljon, joka ei ole välttämättä pyhän hengen aikaansaamaa. Se on sitä ihmisten puuhastelua. Mutta siellä, missä lähde ei ole meidän oma inhimillinen sielumaailmamme, vaan pyhä henki saa vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä. Hän on luova, hän voi antaa uusia ideoita, miten tulisi saavuttaa nämä ihmiset, mitä meidän tulisi tehdä. Kun me kysymme Herralta, miten tätä työtä tehdään, niin hän kyllä antaa. Ja hän antaa ne työkalut. Jokainen uskova on kutsuttu palvelemaan Jeesusta Kristusta. Mehän emme saa kyllä unohtaa sitä hyvää, mitä Jumala on tehnyt. Kyllä me sitä saamme muistaa oikealla tavalla kiittää, mutta ei jämähdetä paikalleen elää, että joskus oli se ihanaa, kun minä tulin uskoon. Oli se ihanaa, kun minä täytyin pyhällä hengellä. Mutta tänään, virtaako tänään? Oletko tänään täyttynyt? Oletko janoinen? Haluatko pyytää? Anna Herra, armolahja. Paavali kehottaa intohimoisesti anomaan näitä armolahjoja. Ja kun on tämä halu, niin Jumalahan antaa. Hän antaa alttiisti ja soimaamatta, ja se mitä hän antaa on aina hyvää. Kiitos Jumalalle. Hänellä on paljon annettavaa. Paavali kirjoittaa täällä toisen korinttolaiskirjeen 5. luvussa jakeessa 17 tästä oikeasta Jumalan ihmeestä, uutta luovasta ihmeestä. Hän sanoi, että jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut. Ja nämä verbimuodot ovat sellaisessa niin kuin ymmärrettävissä, että se vanha koko ajan niin kuin katoaa ja se uusi koko ajan tulee. Eli kun ihminen tulee uskoon, uusi elämä Kristuksessa tulee hänen sisimpäänsä. Ja kun hän ravitsee tätä uutta elämää, kun hän täyttyy pyhällä hengellä, kun hän ottaa kasteen, vesikasteen, upotuskasteen, niin kuin Jumalan sana opettaa uskovien kasteesta. Kun hän liittyy Jumalan seurakuntaan, niin hän pääsee eteenpäin. Koko ajan se vanha elämä, se ei enää ala hallita, vaan se on saanut kuolin iskun jo ristillä. Mutta käytännössä se pikkuhiljaa, se uusi elämä alkaa vain kasvamaan ja saamaan sijaa ja voittamaan. Se on niin kuin Afrikassa jotkut lähetit kertoivat, että kun siellä joku afrikkalainen kysyi, että mikä tämä juttu on, että kun minulla on sellainen olo, niin kuin sisimmässä olisi kaksi koiraa, jotka tappelee, se vanha elämä ja uusi elämä. Niin sitten tämä lähetyssana sanoi, että kuule, se koira, jota ruokit, niin se on aina voitolla. Niin, ruokitaan tätä uutta elämää. Annetaan sen kasvaa. Ja kun me luemme apostolien tekoja, niin useissa yhteydessä mainitaan pyhän hengen täyttymisen yhteydessä merkkinä kielillä puhuminen. Uudet kielet.
Ajattele, saat kielillä rukoilla jotain sellaista puhetta puhua, että et koskaan ole syntiä tehnyt sillä kielellä. Eikö ihmeellistä? Ja mä ajattelin vähän, kun olen kiertänyt tuolla eri puolilla seurakunnissa, niin olen huomannut, että tämä kielillä puhumisen asia, se tarvitsisi vähän sellaista alleviivausta, että me ymmärrämme tämän arvon. Niin siksi ajattelin siitä vähän tässä yhdessä teidän kanssanne katsoa, että mitä se kielillä puhuminen oikein merkitsee meille. Koska on joitakin uskovia, jotka joskus täyttyivät niin, että puhuivat kielillä, mutta sitten se on niin kuin ihan jäänyt käyttämättä tämä lahja. Paavali puhuu täällä, hän opettaa korintolaisia siitä järjestyksestä, mitä Pyhä Henki haluaa aikaansaada, että ei ole sellaista sekasortoa, mutta kuitenkin sitä vapautta, että Pyhä Henki saa seurakunnan yhteisissä kokoontumisissa toimia. Halleluja, se on ihanaa. Hän sanoo näin, että täällä ensimmäinen korintolaiskirje luku 14, jakeesta 2 eteenpäin. Sillä kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Ei häntä näet kukaan ymmärrä, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Kielillä puhuva rakentaa itseään. Sitten hän sanoo, että profetoiva rakentaa seurakuntaa, mutta nyt puhutaan tästä kielillä puhumisesta. Sitten hän sanoo, että sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän taitaisi selittää. Sillä jos minä rukoilen kielillä puhuen, niin minun henkeni kyllä rukoilee, mutta ymmärrykseni on hedelmätön. Kuinka siis on, minun on rukoiltava hengelläni, mutta minun on rukoiltava myöskin ymmärrykselläni. Minun on veisattava kiitosta hengelläni, mutta minun on veisattava myöskin ymmärrykselläni. Eli ainoa tapa, miten sinun henkesi voi rukoilla, on rukoilla kielillä puhuen. Kaikki muu on ymmärryksellä rukoilemista. Ja kun me rukoilemme kielillä, niin me rakennamme itseämme, se vahvistaa meitä. Se on ihan kuin sellainen öljypumppu, joka pumppaa öljyä. Siis ajattele, jos sinulla on auto, jossa kaikki osat on paikallaan, mutta bensatankki on tyhjä, niin eihän se mihinkään kulje. Jos ei meillä ole tuoretta Pyhän Hengen voimaa ja voitelua, niin ei tapahdu mitään. Mutta se on se dynaaminen voima, hallelujaa, jonka Herra antaa. Ja siitä tulee uusi ulottuvuus meidän rukouselämäämme. Siinä on tämä henkilökohtainen rakentuminen. Nyt pitää muistaa, että tämä Pyhän Hengen lahja ei sitä anneta, että ihminen on jotenkin pyhittynyt ja kauan ollut uskossa, niin sitten hän sen saa. Se saadaan armosta. Mä tiedän, oli kerrankin tilanne, että tuli alttarille nuori nainen, joka halusi tulla uskoon ja rukoili hänen puolestaan, niin hän samalla täyttyi Pyhällä Hengellä, alkoi puhua kielillä. Se annetaan armosta, mutta joskus voi olla niin, että on sellaista, että ei ole niin kuin jotenkin osattu avautua ja on käyty, että on rukoiltu. Ja ei ole mitään tapahtunut. Kyllä se ehkä se vaikein juttu oli 90-vuotias sisar, oli sieltä lähialueelta Tampereella. Ja sitten mä olin rukoillut yhden rouvan puolesta, joka täytti Pyhällä Hengellä. Hän oli sitten niin innoissaan, että hän tuo tämän vanhan ihmisen. Sen puolesta on monta kertaa rukoiltu, mutta se ei ole vaan täyttynyt. Mä ajattelin, että no, katsotaan nyt sitten. Me mentiin sinne rukouskammioon ja mä sanoin, että sun puolesta on monta kertaa joo, on rukoutu, ei tuu mitään. Mä sanoin, että no oot sä niin kuin avannut suus ja ylistänyt Herraa Jeesusta, että kato kun ei ne kielet tuu tänne sun päähän, kun siinä Raamattu sanoi, että ymmärrys on hedelmätön, että usko sä vaan alat puhumaan, että luotat siihen, että Pyhä Henki, ai niinkö se on, hän sanoi. Ja 2 minuuttia siinä rukoiltiin, niin täti puhui ihania kieliä. Mutta ajattele, kuinka monta kymmentä vuotta oli mennyt. Ohi. Kyllä toisaalta ilo, mutta toisaalta suru. Kun tämä on niin tärkeä asia. Ja Paavalihan sanoo, että Pyhä Henki rukoilee. Me emme aina edes tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla, mutta Pyhä Henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan. Ja mäkin olen huomannut välillä, kun puhun kielen, tulee ihmisten nimiä. Että uskon, että nyt Pyhä Henki rukoilee jonkun. Ajattele,
kun sä rukoilet kielellä puhuen päivittäin, jossakin voi olla todella ahdistunut sisar tai veli, joka tarvitsee sillä hetkellä rukoustukea. Sinä et tiedä siitä, mutta kun sinä haluat olla Jumalan käytössä ja palvella, sinä rukoilet kielillä puhuen ja Pyhä Henki toimii. On paljon kokemuksia, joku on herätetty yöllä, kun toisella puolella maapalloa on joku Jumalan palvelija ollut vaikeuksissa. Hän ei ole tiennyt, hän on rukoillut ja on tapahtunut Jumalan väliintulo. Se on niin tärkeää, kun Paavali hän sanoo itse, että hän sanoo näin, että puhun kielillä enemmän kuin teistä kukaan, mutta kiitän Jumalaa, että puhun kielellä enemmän kuin teistä kukaan, mutta seurakunnassa tahdon mieluummin puhua viisi sanaa ymmärryksellä ja niin edelleen. Mutta hänellä oli tällainen vahva rukouselämä. Hän paljon kulki, hän tarvitsi voimaa, hän puhui paljon kielillä ja hän halusi opettaa siitä. Mutta tietysti seurakunnassa me puhumme ihan ymmärrettävästi, mutta rukouskokouksessa on ihan paikallaan, jos rukouksen johtaja sanoo, että nyt puhutaan kaikki kielillä, nyt rukoillaan tämän asian puolesta, kun me aina tiedä, ollaan rukoiltu ymmärryksellä ja puhutaan kielillä. Joskus voi olla niin, että kun ei oikein tiedä, että mitä tässä asiassa nyt tulisi rukoilla, niin alkaakin rukoilla kielillä, sitten tuleekin ymmärrykseen joku, että alkaakin rukoilla ymmärryksellä. Mä muistan kerran, oli yksi ystävä, jonka veli oli sellaiseen rikollisliikaan, se oli semmoinen pullisen liika aikanaan sekaantunut, ja hän oli kova huoli tästä veljestä, ja me yhdessä rukoilimme, ja että Jeesus, auta nyt ja tartu. Tämä ei ollut uskossa, oli tässä menossa tähän rikollisliikaan. Ja sitten yksi, kaksi, me rukoilimme, mulle tuli semmoinen, että mä rukoilin voimakkaasti kielellä, ja sitten mä sanoin suomeksi vaan, että ja Jeesuksen nimessä hajalle tämä liika. No niin, sitten tuli semmoinen rauha. Ja tiedättekö, se hajosi se rikollisliika. Ja tämä poika pelastui sillä tavalla, että hän ei ollut ehtinyt niihin rötöksiin mennä, eikä joutunut sille vankilaan. Että Jumalan henki on ihmeellinen. Voi kun me ymmärtäisimme tämän. Ja Paavalihan puhuu, että rukoilkaa lakkaamatta, niin eihän me muuten voida jatkuvasti rukoilla. Mutta siis monesti on ihan, jos bussissa kulkee, niin voi niin kuin hiljaa mielessään rukoilla. Kotona imuroi, tiskaa on, niin voi rukoilla kielellä puhuen. Tällä tavalla rakentaa itseään ja siihen sisältyy myös sitten esirukousta. Olen kertonut tämän, kun silloin kun tulin uskoon, se oli 10. lokakuuta 70, olin Helsingissä opiskelemassa, niin siellä oli pitämässä kokouksia tällainen David de Plessis, jota sanottiin Herra Helluntai. Hän toimi kansainvälisissä yhteyksissä ja vei tätä totuutta Pyhän Hengen kasteesta eri kirkkokuntiin. Ja se oli niin kuin ihanaa, että mä heti kuulin hänen opetuksensa. Hän kertoi siitä, että yhdessä tällaisessa konferenssissa semmoinen anglikaani piispa tuli hänen tykönsä ja sanoi, että David, kun sinä nyt olet niin hyvissä väleissä Jumalan kanssa ja sinä puhut kielillä ja tästä tätä totuutta viet, niin kuule, mitä se tarkoittaa, kun siellä sanotaan, että kielellä puhuva rakentaa itseään ja puhuu salaisuuksia hengessä, että mitä salaisuuksia ne ovat? No, David sanoi, että ei hän ollut, hän oli vaan uskonut sen ja ei ollut siitä pysähtynyt ajattelemaan. No, hän sanoi, että no, minä mietin tätä asiaa ja sitten hän meni sinne majapaikkaansa ja hän polvistui siellä ja sanoi, että Jumala, että tässä on nyt haaste. Että sanoppas nyt, että mitä ne oikeastaan, en minä ole tätä ajatellut, mutta tämä kysyy nyt ja haluaa vakuuttua tämä piispa, että mitä voisi ne salaisuudet olla. Ja sitten hän luki Raamattua ja hän pysähtyi tähän Efesolaiskirje 5, tähän jakeeseen 19, jossa on puhuen keskenänne psalmeilla. Ja yksi, kaksi hän niin kuin huomasi, että nämä psalmeilla, se oli ihan kuin nousi sellaisena tummennettuna tekstinä. Ja hän alkoi tutkia psalmeja, silloin hänelle avautui, mitä ne salaisuudet ovat.
Psalmit sisältävät. Ne sisältävät ylistystä, palvontaa. Ne sisältävät sydämen tuskan, ahdistuksen vuodatusta. Ne sisältävät esirukousta. Kaikki nämä alueet, ne ovat sitä, kun me rukoilemme yhdessä Pyhän Hengen kanssa. Ja minusta se on mahtavaa. Ja ihan kokemuskin on tämän todistanut, että huomaat, että joskus rukoilee jonkun puolesta. Ja mä olen sanonut, yhdelle veljellekin sanoin, että kuule, tämä on niin terapeuttista. Hänellä oli paljon ongelmia. Kuule, puhu paljon kielillä. Se rakentaa sinua. Se auttaa. Joskus me emme saa edes otetta niihin tunnelukkoihin ja niihin ongelmiin. Mutta kun me täytymme Pyhällä Hengellä, me rakennamme itsemme, me puhumme kielillä, tapahtuu eheytymistä, tapahtuu vapautumista ja saa palvella rukouksessa. Se on aivan mahtavaa. Ajatella, että meillä on tällainen Jumalan ihme. Mahdollista elää todeksi. Ja silti monet niin kuin ajattelevat, että no ei se nyt sillain, että joo. Ja sitten kun Paavali puhuu tästä, vielä tästä hengellisestä sodankäynnistä täällä Efesolaiskirje 6, hän kehottaa meitä ottamaan päällemme Jumalan sota-asu. Jos me tutkimme sitä tarkemmin, nyt emme tutki, niin me huomaamme, että kaikesta löytyy Jeesus. Meidän sota-asumme on Jeesus. Ja sitten hän sanoo, tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoilen joka aika hengessä. Ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Eli meillä on taistelu. Meidän vihollisemme, hän ei halua, että kukaan pelastuu. Hän ei halua, että kukaan täyttyy Pyhällä Hengellä. Hän ei halua, että armolahjat toimivat. Hän on koko ajan vastaan. Mutta Jeesus on jo voittanut ristillä. Ja kun me täytymme hänen voimallaan, kun me rukoilemme hengessä, niin me saamme voittoja. Hallelujaa. Ja mä olen suositellut, se on vanha kirja, Reinhard Ulskan, saksalaisen pastorin, tämmöinen yhteiseksi hyödyksi, siitä on otettu uusinta painos. Hän kertoo siinä, kuinka hän rukoilee jonkun siteissä olevan henkilön puolesta, yrittää rukoilla monella tavalla, mitään ei tapahdu. Sitten hän alkaa voimakkaasti rukoilla kielillä puhuen. Ja mitä tapahtuu? Jumalan voima laskeutuu ja mies vapautuu. Hallelujaa. Me tarvitsemme tätä. Ja paitsi tämä henkilökohtainen rakentuminen, niin kuin jo mainitsin, niin on tämä julkisessa tilanteessa tapahtuva, ja se on aivan kuin verrattavissa sitten profetoimiseen, että tulee tämä selitys. Ja täällä kun Paavali ensimmäisen korintolaiskirjeen 12. luvun lopussa luettelee näitä armolahjoja, niin siinä hän sanoo, että eivät hän kaikki puhu kielillä, eivät hän kaikki kykene niitä selittämään. Ja nyt tässä monet ovat tähän takertuneet, että siinä lukee, että ei kaikki, en minä. Että mä kuulun tähän ei kaikki. Mutta on eri asia puhua sillä tavalla kielillä jossakin tilanteessa julkisesti, johon tulee sitten selitys, kuin se, että me kielillä puhuen rakennamme itseämme. Se on tarkoitettu kaikille. Jos kerran Raamattu sanoo, että kielillä puhuva rakentaa itseään, niin voitko ajatella, että Jumala on niin epäoikeudenmukainen, että toiset vaan saa näin rakentaa itseään ja toiset ei. Se kuuluu kaikille. Mutta sitten on erikseen nämä armolahjat, jotka Pyhä Henki antaa niin kuin hyväksi näkee. Ok, mutta sitten katsotaan vielä näihin armolahjoihin liittyen. Paavali, Timoteus oli hänelle rakas kuin oma poika, jota hän oli rohkaissut ja tukenut. Ja vankilassa ollessaan, tämä on Paavalin vankilakirje, vanha Paavali siellä, hän vielä kirjoittaa kirjeitä seurakunnille ja kirjoittaa myös Timoteukselle. Täällä toisen Timoteuskirjeen ensimmäisessä luvussa
Hän kiittää Jumalaa, kun hän ajattelee Timoteusta, ajattelee sitä, kuinka Timoteuksen suvussa hänellä isoäidillä ja äidillä oli ollut tämä usko. Hän oli uskovaisesta suvusta ja hän sanoo sitten, että siitä syystä minä sinua muistutan virittämään palavaksi Jumalan armolahjan, joka sinussa on minun kätteni päälle panemisen kautta. Sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Paavali kehoittaa Timoteusta virittämään palavaksi Jumalan armolahjan. Se on englanniksi give life again to the fire. Anna jälleen elämä tulelle. Eli siinä on sinulla oma osuus. Ei se tapahdu automaattisesti, vaan meidän pitää haluta virittää palavaksi se armolahja, että kun me tulemme yhteen, niin ootko kotona rukoillut? Herra, jos haluat minua tänään tässä Jumalan palveluksessa käyttää, niin olen käytettävissä. Voin tuoda profetaalisen sanan, rohkaisun sanan. Voin ehkä mennä jonkun tykö, siunata häntä, rukoilla. Muistan itse tässä ihan hiljakkoin menin meidän Jumalan palvelukseen ja istuin siinä. Tiesin tämän sisaren, istuin hänen viereensä, mutta en tiennyt ollenkaan, minkälainen jälkeenpäin kävi sitten ilmi, mikä kriisi hänen elämässään oli. Ja jotenkin koin, että kysyin, että voinko mä rukoilla sun puolesta. Hän sanoi, että joo, kyllä. Mä aloin vaan rukoilla. Rukoilla tuli sanoja. Hän itki ja sitten hän kertoi, että se oli aivan niin kuin Jumalan puhetta siihen tilanteeseen, joka rohkaisi häntä. Jumala haluaa meitä käyttää. Ei tämä ole vain joidenkin juttu, vaan seurakunta. Koko seurakunta on Kristuksen ruumis. Ja sehän on niin kuin vähän, jos ei käsi ole paikallaan, niin aika vaikea on, kun toinen käsi vaan toimii. Tai jos varvas on kipeä, niin kyllähän siinä koko vähän kroppa kärsii. Eli Jumala haluaa, että seurakunnan ruumis on terve. Seurakunnan ruumissa jokaiseen jäseneen virtaa eläväksi tekevä Jumalan hengen virta. Myös niihin, jotka ovat kuolemaisillaan. Niitäkin on. Mutta Jumala haluaa luoda uutta. Hän haluaa uudistaa sinun uskosi. Hän haluaa uudelleen täyttää sinut hengellään. Eli tuli voi syttyä sinun sydämessäsi uudelleen. Oli kaksi Jumalan palveluksessa olijaa ja toinen oli niin siunattu ja kiitti Herraa. Ja toinen istui ja sitten sanoi, että kyllä täällä on niin kylmä henki täällä seurakunnassa, että en minä sano mitään. Niin toinenpa sanoi, että kuule, ootko ajatellut, että se kylmyys on sinussa? Puhu totuuden sanoja. Totuus voi olla joskus kova, mutta se vapauttaa, sanoo Jumalan sana. Mutta siellä, missä tuli palaa, siellä ei ole kylmää. Ja tiedättekö mitä? Yksinkertainen kuva. Jos meillä on pakasteessa ruoka-annos ja me otamme sen esille. Siinä on kaikki tarvittava, mutta se on jäässä. Eihän sitä voi syödä. Se pitää kuumentaa. Ja sitten tulee tuoksu ja sitten tulee syömäkelpoinen ateria. Meillä voi olla pään tietoa vaikka kuinka paljon tästä Jeesuksesta ja pyhästä hengestä ja sanasta, mutta se on ihan kylmää, ellei siihen tule pyhän hengen tuli, niin että se palaa meissä ja että me iloitsemme Herrassa ja että me täytymme hänen voimallaan uudelleen ja uudelleen. Ja meillähän on ihana lupaus, Jesaja 40:31, se oli hyvä tämän uuden käännöksen mukaan. Kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohoavat siivilleen kuin kotkat. He juoksevat, eivätkä uuvu. He vaeltavat, eivätkä väsy. Ehkä se oli tuo lupaus siitä helluntaista, joka sitten tuli. Kaikki, jotka Herraa odottivat, he saivat uuden voiman. Mutta se kuuluu meillekin. Tarvitsetko sinä tänään uutta voimaa? Meidän ei tarvitse ensisijaisesti keskittyä siihen uuteen voimaan. Tässä ei sanota, että kaikki, jotka uutta voimaa odottavat, saavat sen.
mutta kaikki, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Kuinka täytytään hengellä? Eka kerran ja uudestaan. Ei muuta kuin katse Jeesukseen. Pois itsestä. Se ei ole ansio. Herra tuntee kuule ihan tasan tarkkaan. Tietää, mitä reppanoita me ollaan. Meidän heikkoudet. Hän muistaa meidät tomuksi. Ei tomulta paljon voi odottaa. Mutta hän on armollinen isä. Hän on rakastava Jumala. Ja seurakunta on hänen silmäteränsä. Kuule, seurakunta ei ole joku yhdistys. Seurakunta on Kristuksen ruumis. Ja meidän tulee arvostaa sitä ja nähdä se sellaisena kuin tämä sana sen kertoo. Me emme ole täällä vain puuhastelemassa jonkun yhdistyksen hyväksi, vaikka meillä on nämä viralliset rukoushuoneyhdistykset on ollut, mutta todellisuudessa Jumalan seurakunta on Kristuksen ruumis, jonka on kutsuttu tälle maailmalle tuomaan Jeesuksen todellisuuden. Opetuslapsihan on semmoinen, joka vaan ottaa oppia vastaan, mutta opetuslapsista tuli apostoleita, kun ne täytty pyhällä hengellä, lähetettyjä. Eli meidätkin on kutsuttu opetuslapseudesta lähtemään liikkeelle, viemään Jumalan sanaa, löytämään se paikkamme. Meillä kaikilla ei ole samaa tehtävää, mutta Jumala tietää, mihin hän meidät asettaa, minkä on se meidän paikkamme. Millaisena jäsenenä me voimme olla Kristuksen ruumiissa? Jos me oikeassa asenteessa ja mielessä olemme, niin kuin sana sanoo, että kaikki minkä teette, tehkää se niin kuin Herralle. Voisi olla pieni asia, mutta se on Jumalan silmissä suurta. Jumalan matematiikka on niin erilainen kuin meidän. Tämä aika arvostaa sellaista drivea ja tehokkuutta ja sellaista inhimillistä voimaa. Mutta myös sitten on, että tässä ajassa on paljon väsyneitä ihmisiä, jotka ovat kyllästyneet materialismiin. Henkiset arvot alkavat taas nousta. Mutta ajattele, jos seurakunta ei ole hereillä ja kerro, mistä löytyy todellinen elämä, niin ihmiset menevät kaiken maailman jookien luokse ja ennustajilla kulkevat, kun haluavat tietää tulevaisuudesta. Mutta pyhä henkihän julistaa tulevaisuudessetkin meille. Kyllä meillä on, voi kuinka meillä on paljon. Eikö ole aihetta kiittää? Joo, kiitetään Herraa tässä. Ja mä pyydän, jos pianisti sinä soittelet tässä taustalla ja kiitellään tässä ja keskitytään Herraa. Ja sä voit siinä ihan penkissä ottaa vastaan Jumalalta. Hän tietää sun tilanteen ja pyynnön. Ja me sitten järjestämme myös rukouspalvelun. Siunaamme jokaista, joka haluaa kohdata Herraa. Onko täällä muuten sellaisia, jotka ette koskaan ole niin täyttyneet pyhällä hengellä, että olisitte uusin kielin puhuneet? Onko täällä sellaisia paikalla? Nostakaapa käsi ylös. Onko joitakin? On. Herra antaa tänään. Entäs niitä, jotka haluavat uudelleen täyttyä pyhällä hengellä? Ja saada armolahjoja. Hyvä. Hallelujaa. Se on oikein. Kiitos Jumalalle. Joo, jos on jano, niin pitää juoda. Vesi on hyvä. Kiitos Jeesus. Ylistetään häntä. Ja nyt mä annan luvan, että puhu kielillä, jos oot täyttynyt pyhällä hengellä. Ja sinä, joka et oo, niin alat vaan, kuule, ei yhtä aikaa voi puhua uusilla kielillä suomea. Täytyy niin kuin valita vain, että nyt mä haluan antaa pyhän hengen toimia ja puhun vaikka soperelle jotain sellaista, mikä ei ensin tuu mun päähän. Niin se on niin kuin lasten lailla. Lasten mielisten on Jumalan valtakunta. Lapset, kuulkaa, on niin aitoja ja ne ottaa vastaan heti. Jos täällä on karkkia, niin kyllä ne tulee, kuulkaa. Mä kerran kokeilin pyhäkoulussa, kun opetin pyhästä hengestä. Mulla oli lakritsapötkö ja mä sanoin, että kuka haluaa tämän, niin nehän syöksy ihan kilpaili. Mutta sitten mä sanoin, että niin, tässä oli vain yksi, mutta kun on pyhä hengen lahja, niin Jumala haluaa antaa kaikille. Siellä täytyy pyhäkoululaisia pyhällä hengellä. Se on ihanaa. Halleluja. Ylistetään Herraa. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus, että olet täällä seurakuntasi keskellä. Sinä seurakuntaruumiin vapahtaja ja lunastaja, sinä Herra, sinä kuningasten kuningas.
kiitos, että avaat tänään lukkiutuneita, kivettyneitä sydämiä. Herra, kiitos, että poistat murheita ja taakkoja. Herra, kiitos, että uudistat uskovia, sinuun uskovia, täytät uudella voimalla korkeudesta. Hallelujaa, pyhä henki, täytä ja virtaa, käytä. Siunaa tätä seurakuntaa ylitse vuotavasti täällä paikkakunnalla. Herra, tulkoon sinun nimesi suureksi, kirkastetuksi ja ylistetyksi täällä. Siunaa seurakunnan edes käypiä, anna heille Jumalan hengen viisautta ja ymmärrystä ylhäältä. Oo, hallelujaa, koradialarada, shorodoloko. Pois kaikki, mikä painaa. Oo, dakaramakia sontua. Herra, sinä kiedot rakastavat kätesi meidän ympärillemme ja vakuutat, että sinä rakastat meitä. Sinä olet meidän pelastajamme ja vapahtajamme. Kiitos, että kärsit ristillä. Herra, sinun runneltu ruumiisi oli meidän syntiemme tähden. Sinä otit päällesi kaiken. Sinä kannoit meidän heikkoutemme, meidän puutteemme, Jeesus. Sinä vapahtaja, sinä suloinen, Jumalan karitsa. O sada parianode parabiala quandoreleke. Ole keredele kerja sai. Herra, sinä voit myös parantaa sairaita tänään täällä. Herra, kiitos, että sinä olet terveyden lähde. Sinun ruumisi runneltiin. Sinä kannoit kaikki kipumme, sinä sälytit ne päällesi. Kosketa parantavalla voimallasi tänään niitä, jotka odottavat, Herra, sinun parantavaa kosketustasi, sinä ihmeitä tekevä Jumalan poika. Oo, shalania kro, Jeesuksen nimessä. Kaikki lamaannus, kaikki halvaannus väisty, nouse Jumalan seurakunta, nouse ja tee ne teot, jotka sinulle on valmistettu jo ennen ikuisia aikoja. Aamen, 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 aamen. Halleluja, kiitos. Älä pakene. Älä pakene, älä kätkeydy, sillä Jumala tietää sinun elämästäsi kaiken, eikä hän syytä eikä soimaa sinua. Hän näkee sinun tuskasi, hän näkee sinun murheesi, ja hän tulee, ja hän lohduttaa, hän antaa avun sinulle. Sinä olet rakas hänelle. Ole kerenen ia fangua, nenania sangua le maniaro. O Herra, me odotamme, että vielä sankat joukot kulkevat, Herra, ahtaasta portista sisälle ja pelastuvat. Me odotamme tähän maahan Jumalan hengen voimakkaampaa liikehdintää. Herra, näet monet väsyneet uskovat. Herra, kiitos, että sinä et anna vihollisen olla niskan päällä. Sinä haluat antaa voiman, voittovoiman, Jeesus sinun nimessäsi, hallelujaa. Alla kerjassa boredella parabando koromonde sei. O, me sanomme, olkoon Herran nimi ylistetty. Me sanomme, olkoon Herran nimi ylistetty nyt ja aina. Jeesus Kristus, kamaria sando. Halleluja. Me jatkamme tässä Herran hyvässä läsnäolossa. Ja jos sinulla on joku sana, profetian sana tai rukous, se on mahdollista.